No niin. Otetaanpas. Ilta rupaattelut tuolla. Joo, siinä on videottelussa tuonne klingille, mitä on ollut. 8 noita nyt on tänne tullut tehtyä se alle minuutin pätkiä. Sitten muita pätkiä näin. Ja tätä rupaattelua tähän nyt loppuun vielä. Ja loppuilta. Ja tässä mulla on kysymyksiä, on, mitä on nyt tullut. Semmoinen on tullut yksi esimerkiksi, että menenkö... Tai onko minä naimisissa? Niin. Mutta... En minä naimisissa ole. Mutta jos minä menisin, niin koska... Sitä tiiäis, koska minä tämä... En mä ennäkö se menisin naimisiin, niin tuota... Tuota. Sitten jos tullaan niinku häät. Niistähän tullaan julkis... Ne kuvaattaa ne häät sillä... Tuota... No ensimmäiset häät, jotka kuvaattaa YouTubea. Pastemanista on mulla Marko Poajan pyytte. Ja Niilo pitää olla kansan mukana ja sitten Viheraho tullaan pitämään lähetystä siitä. Ja ketä muita tukettiin enää sinne kutuun. Ne kutuun ne kolme. Ja tuota, ja ei sinne mitään meikillä, kun semmosia ei tule kyllä. Mitään meikillä, kun hippejä tai muita hippejä tulee, että... Niillä, sillä kokkoonpalalla mennään sitten häät. Häät, jos semmoset, jos tulevaisuudessa sattuu olemaan, jos ne niinku olis kirkkohäät ja pystyy sitä naimisiin menemään maistraatissa tai semmosen niinku pienmuotoisesti sun muuta. Mutta se jää nähtäväksi. Tuleeko tulevilla tuotantokausilla semmosia juttuja? No, eipä tässä sen kummasempia oikeastaan. Nyt ei oo ennen rytmihäiriöitä ollut, sehän on ootapas nytten. Ensi viikolla, kun se nyt oli. 28. Sillä antavat sen laitte. Mutta minäpä luulen, että siinä ei nyt tule sitten mitään siihen rekisteröissä, kun ei niitä ollut. Reinaru nyt on ihan... No, minä nyt tällä viikolla joka päivä ollut. Huomenna, eikä ota vielä semmoisen, kyllä minä huomennakin käy, että kyllä sen tuntuu nyt olosta, että ei tässä mitään hätteä ole. Että viikonlopun sitten kaksi päivä vesinä taas tullu leppo, niin kyllä se riittää niin ne näin nikkeästi. Tuossa kävi sitä illan päälle, kun mulla on hirveästi niin tullut viesti, että tuota, ylilaavalle, että tulla kahtomaan mitä sillä kirjoitetaan ja tuota, näin koska. Ja minä sitten menin ja minä sitten luin sinne niitä joita keskustelua, niin siellä niin hirveän moni niin esiintyy niin minulla. Ja sitten, että minä olen siellä ja näin, niin minä sitten laitan nyt sinne viesti ihan kuvaan kerran. Otin ihan kuvaan siinä, kun luen sitä ylilaattoa ja menin sinne juttelemaan. Niin, tota, eihän ylilaatahan on niin siinä, että eihän se sinällään, niin kuin, sehän on ihan niin mikä tahansa netissä foorumi, mutta siellä pystyy, sehän idea on se nimenomaan, että sinä pystyt siellä niin kuin anonyyminen kirjoittamaan ja tota, se tarkoitus siihen on varmaan se siellä, että siellä niin kuin haluttaa haukkua ja tota, kirjoitella sitä ja tätä ja näin, niin, mutta, mutta ei se minusta niin kuin ole sillään paha paikka, että tota, en minä sanoisi, että se on paha paikka, että pystyyhän niitä ihmisiä olemaan, niitähän mahtuu joka paikkaan. Pärisijöitä sun muita ja suunsoittajia, että ja eipä tulla nyt ne jutut sen ihmeellisimpiä ollut, kun minä niitä katoin, niin ihan peruskeskustelua, että ja tota enemmänkin tota tuolla Suoni 24, niin siellähän ne vasta keskustelua, ja hän tuolla on läheskään ylilavalla, niin on semmosia keskusteluja, mitä minä joskus katson tuota Suoli 24, niin siellä ne vasta olikin tarinat teille. Ketä kun löytyy kaikenlaista tarinata. Kaikenlaista tarinata löytyy. Mutta tuota... Siellä on tosiaan niin vaikka jo kahtomassa, niin... Ylilavalta löytyy minun viesti kuvaan kerran ja kävin vähän rupaattelemassa siellä. Niihin kanssa kerää sille nyt sattuu olemaan. Käykkähän kaahtomassa niin.
tiedä, vaikka... No ei minä tänne se ketton vastaan. Sitten jos minä vastaan, niin minä vastaan kuvaan kanssa. Eihän, se, eihän porukka tiedä muuta, että se on minä. Jos sinä ei sitä minun kuvaa. Mutta joo, huomenna varmaan niin tota... Ei huomenna, laavantana pitää lähteä käymään Kuopiossa ja... Matkuksessa, vaan mikäs vittu se on nyt se ostoskeskus. Käypä siellä vähän ostoksilla ja... Tuo nähdä tulis, kun tuu. Sillä nyt ehkä jo ottaa kuvata. Kuvata ehkä sinne matkalla ja... Nähdä, mutta... Ehkä viikonloppuna yleensä vähempi tullaan pätkiä, mutta onhan niitä nyt viikonloppuna tullut. Kylläpä kyllä! Mutta enpäs tässä selitä tämän kun ei vittu ole mitään, mitä enää selittää. Minä olen selittänyt kaiken, mitä minulla on mielen päällä. Terveisiä vaan sitten Ylilaudalle. Ylilaudan porukalle. Että tiellä sitä vaan porskutetaan. Porskutetaan kuule mä näin. Mä en mikään.